Ja kun meille pyydettiin esittää, niin me yritä muistaa kaikkien nimiä, kun katsotaan etunimi. Eli tämä on Danieli, joka on tuo Tuijan toinen panspuoli. Ja sitten tämä on se paremmin niin kuin paras puoli. Ja sitten on Filip on täällä. Ollaan kaikki, ensinnäkin ollaan kaikki Joensuusta ja osa meitä on sanotaan vakituisia ja osa opiskelijoita. Siis Daniel on vakituinen joensuulainen ja minä olen vakituinen joensuulainen ja Ata, hän on opiskelija. Ja sitten on Clement, mutta hän haluaa sitä kotoutaan kuin suomalainen nimensä, eli Kotonen. Se on tavassa tämmöinen. Ja hän on opiskelija, se on tuolla yliopistossa, ja Ben, hänkin on yliopistossa. Ja Kofi, hänkin on osittain, vakituinen osittain opiskelija. Ja tiedoksi hänen Annoppi ja Appi ja kaikki suku on täällä. Niin on kiva. Ja sitten Isaac. Tavallaan olemme naimisessa samassa suvussa. Ja tämä on se meidän. Ja sitten se meidän laulu, niin tavallaan meillä on ensimmäinen, jonka tavallaan me lauletaan, niin kun se on se tervetulleis laulu. Ja sitten tulee kaikki, kyllä tuli se, että tulee koulu. Eli on Armo. On Armo suuri ja sitten yksi nimi ylitse muinen ja sitten herättäjällä siellä. Ja minä tässä vaiheessa haluan sanoa teille, että nämä on niin tavallaan yhteislauluja, mutta meidän mallit mukaan. Eli siinä voi olla pikkusen semmoisia eri kivateja, eli laajentaa sitä. Ja siinä me laulan ensin ja sitten tulkaa mukaan seuraava laulu sitten, kun Ville kyllä on jälkeen. Some
menee siellä tavalla, että me laulaa eka sakeskon suomeksi, me laulaa englanniksi, ja ottaa sen, tuota, ja sitten me laulaa niin kuin vuorokumalta vastaan. Kun meillä on viisi sakeskon, niin sitten me laulaa englanniksi. Että elä se. Kiitos. Thank you.
Thank you.
Thank you.